2015 ilmoitettiin ensimmäisen kerran tää pressahomma, että hän kiinnostui. Joo, kanoista. Kanyei, sitä siellä höpötellä. Tosiaan tässä uusi aamu, uusi päivä. Äsken kävin heittää yhden kärryn tonne petikkoon. Ja nyt tästä... Oiks siinä kärry? Tää onhan siinä kärry, mutta onko siinä vappu? No on siinä, voi vittu. Okay. Mut joo, niin tota... Tästä nyt menossa ottamaan uusi kärry perää ja tota... Lähdössä mun vakio aamuenki, että tää on aina tää mun aamuenki tämmönen, että mä käyn, käyn aina heittää aamua kärryn petikkoon ja sitten mä lähden tosta Espooseen, mistä mä oon vähän kamaa, mitä vien tonne Hyvinkäälle. Niin siitä mä sitten menenkin, mä asun tuossa Nurmijärven, mä menen siitä sitten suoraan kotiin syömään aina. Näitä ihan vitu vammaiset tää GoPro mun päässä, mutta ei se haittaa, ei se haittaa. Meitä ei kiinnosta, mitä muut meistä miettii, eikö se niin mene? Ja sit me totta päästään vähän tutkimaan, että mikä kärrytilanne tää on. Tää vähän näyttää tätä perinteiseltä meiningiltä, eikä huonolta. Okei. Okay. No siinä on meidän yksi kärry. Ei saada vissiin uutta kärryä, vähän silti näyttäis. Pitäisikö, mä käyn pirauttaaks ja katsoo vielä, oisko täällä näiden takana piivossa uutta kärryä. Vähän epäilen, että ei oo, no ei kyllä oo. Mä oon kyllä vitu huonossa linjassa tähän. Ei tuu taittaa. Tai no itseasiassa, no. Kyllä se menee, mut vähän veivaamaan. Joo, kyllä pitää suoristaa tästä vielä. Näikö. Sitten nostetaan vähän persettä, että tää kärryy kiinni noikää. Noin varmistetaan, että se on kunnolla kiinni. Joo. Sierro pois päältä. Katsotaan, ettei kärry jää matkoon. Kyllä sieltä se tulee hyvin perässä. Nonni. Hyvä, hyvä, hyvä. Sitten vielä kärryn ovet kiinni. Se olisi hänessä. Firman autoja lisää. Mulla ei ikävä kyllä uutta autoa ole itsellä, mutta tää on mun auto niin kuin periaatteessa. Tää tosi tosi harvoin sanotaan niin ajaa kukaan muu. Moro moro, tästä vähän pitkästä aikaa video. Mikäs siitä on nyt joku varmaan 2 vuotta. Tää on 2 vuotta viime videosta, ei se mitään, ei se mitään. Tota, tässä on hommista hetkeä. Ja tota... Tänään olisi vähän uutta autoa tuossa. Vittu vihdoin mulla tää Nissani nyt 3 vuotta. Ja. Mitäs tässä? Nyt tulee vähän tota... Vähän kivempaa autoa. Vähän jännittää, tässä on nyt viikon niinku... ootellut sitä autoa. Ne sanoo alkuviikosta, kun sä tota, siinä oli tosiaan katto ja toi kontti oli haalistunut, toi maali auringossa, niin sehän meni maalaukseen, että ne hoiti sen. Ei kai tässä kummempiin. Kohta ois tota, vähän uutta autoa, vähän jännittää. Tuutte kohta näkemään kans, että mikä sieltä tulee. Joo, tosiaan, nyt on tässä matkalla hakemaan
Hyvähän sitten kävisi, tästä ikkunakin, kävi silleen hassusti, että sen piti olla valmis sieltä maalaamosta jo aamulla, mutta se sitten pitää vähän vaihtaa vaihteet tässä näin. Mutta ei se sitten ollutkaan, vasta just vähän ennen kuin tämä JDM-motot meni kiinni, niin niin, nyt siis sitten vähän vähän venähti. Niin nyt tosiaan on lauantai. Ja lauantai ja tässä nyt haen kaverin tästä kyytiin ja mennään hakemaan se haen sen kyytiin, kun se sitten ajaa tän Nissunin tonne muuaksi, tonne kotia. Että sellaista. Mutta ihan nähdään taas kohta. Tässä se nyt olisi 3,5 litrainen V6, noin 300 heppaa, kivat 20-set siinä alla. Ja helvetin nätti, ei voi muuta sanoa. Konttitilaa löytyy, vaikka kuinka paljon siellä on nyt vähän mun työkamoja, vaikka mitä. Ja tilaa kyllä löytyy mukavasti. Siellä on lisää vähän työhanskoja, käveittekö niistä. Oikein mukavat takapenkit kaikki. Tosiaan nahkasisusta. Ja siellä on myös maskeja töitä varten, kun joissakin paikoissa pitää käyttää maskeja. Sähkösäädöt edessä. Meidän hieno Crownin logo. Itse tykkää tästä mittaristosta tosi paljon. Tää on tämmönen vähän S-Mersun tyylinen mittaristo. Ja tässä autossahan on handsfree. Tässä löytyy justiinsa sille sitten nappulat, että voi vastaa ja lopettaa puhelu. Toimii mutta tosi hyvin, vaikka tää on tosiaan 06, niin ihan helvetin hyvä äänenlaatu, niin kuin no ylipäätään tässä tosi hyvä äänisysteemi, surran systeemi, mutta niin kuin, mä en tiedä missä täällä se mikki on piilossa, varmaan jossain, voisiko olla näissä, mutta tosiaan tässä on kyllä tää on ilman raikastin plasma joku juttu, en tiedä miten toimii, mutta tosiaan kyllä sen huomaa se ero, että jos pitää ruuhkassa tämän päällä, ja sit yhtäkkiä ottaa pois, niin kyllä huomaa oikeesti eron, että kyllä se aika hyvin puhdistaa sitä ilmaa. Mut mä en tiedä, ei se varmaan, nää varmaan liittyy tähän jotenkin, mutta mä en tiedä, onko se mikki jossain täällä, mut kumminkin en edes tiedä missä se on, mutta ihan helvetin hyvä äänenlaatu kuulemma. Tässä kaikki ainakin sanoi, että
kuulostaa niinku kun on puhelimessa, niin että ihan kuin mä olisin siinä vieressä puhumassa. Mutta sitten tässä löytyy tässä nyt on kaikki voice controlit, mutta ne nyt on japania, että jos mä painan nyt tästä, niin no moro vaan. Niin se ei oikein, sillä ei oikein tee mitään. Mun käsityksen mukaan, kun mä katsoin joskus translatea, mitä toi lista, mitä siinä lukee, niin on vissiin pitkälti kaikki niin kuin naviin liittyviä, että siinä oli esimerkkejä just sille, että ohjaa mut kotiin hyömäs. Mutta joo, siinä nyt ei tosiaan tee mitään. Tässä on navi, mutta se nyt ei tietenkään täällä Suomessa toimi. Että ei voi mitään. Sitten tässä on vähän lisää näitä navin juttuja. Kohta se saattaa mut alkaa puhumaan meille. Tässä on japania. Mutta täysin samaa mieltä. Mut niin, tässä on kaikki tämmösiä, että pre-selectejä, että sä voit niinku valita jotakin. Ilmeisesti nää on jotakin museoita. Tai ei välttämättä museo, mutta ylipäätään semmosia niinku mestoja, mitä sä voit mennä katsomaan. Semmosia kulttuuripaikkoja yömässä, mutta tosiaan nää nyt ei tietenkään mikä täällä toimii. Se kuulee taas. Tässä nyt on ilmastoinnin säädöt. Tässä on tosiaan molemmin puolin omat säädöt. Ja automaatti-ilmastointi. Tääkin jännä, vaikka mulla ei tällä hetkellä ole niinku auto-ilmastointi päällä. Mut sekin on vaan sen takia, kun jos mä pistän nyt autosta, niin se heittää, että se puhaltaa vaan tästä edestä. Mä en tykkää siitä, kun se puhaltaa suoraan vaan tosta, niin mä tykkään, että vähän jaloillekin puhaltaa. Niin se on jännä, kun jos mä itse vaihdan sen nyt tohon, niin se ottaa ton auto-ilmastoinnin pois päältä. Mutta tässä on silti automaattinen ilmastointi muuten, että se päättää silti itsekseen, että kuinka lujaa se puhaltaa ja ottaako se, kun pistää kylmälle, niin sitten se pistää kierrätysilman päälle. Ja ottaako se ulkoisessa. Kaikki muut on automaattinen, niin no nyt just näkyy, kun se vaihtui. Kaikki muu on automaattista, paitsi se, että mistä se puhaltaa. Et aika hyvä sille, että vaikka ton itse valitsee, että mihin se puhaltaa, niin silti ilmastointi pysyy automaattisena muuten. Tykkään itse tosta tosi paljon, joo. Ja on tietenkin etuikkunan tää puhallin. Sitä nyt ei näe tietenkään, mutta joo. Ja takavasi lämmitin ja siinä tosiaan myös näkyy tämä peili. Niin tässä on lämmitettävät peilit. Mikä on ihan helvetin hyvä. Itse tykkään tosi paljon. Sitten tää on tosiaan asetukset. Mä oon itse käyttänyt tuota Google Translatea. Niin Google Translateissa voit ottaa kamera kuvaa suoraan tähän, niin sitten se kääntää heti siihen näytölle, niin kuin, että mitä tässä lukee. Niin se on ollut tosi kätevä. Silloin on aika hyvin pärjännyt, niin kuin just kun katsoo asetuksia yömmäs. Niin ja mä oon aika hyvin alkanut oppia, että tässä on tämmöisiä, että sä voit niin kuin itse säätää, että milloin pitää vaikka Joo, samaa mieltä. Maintenance, niin että milloin pitää renkaat vaihtaa ja pyyhkeet voi pitää vaihtaa. Kaikkea tällaista voit itse laittaa tuollaisia asioita, mutta kumminkin no tässä on sitten näytön asetukset. Tosiaan Japanissa on vähän eri nämä radiotaajuudet, niin tähän ei mene 90 isommalle, niin kuin, tai isommalle taajuuksille. Niin no mä en radio muutenkaan kovin paljon kuuntele, muuten kuin töissä kun ajaa. Mutta joskus mä haluan kuunnella radion, mun radiosovellus varattu puhelimeen, niin mä se just se tuon FM-lähettimen kautta tähän laitan. Pistetäänpä se nyt pois päältä, kun se sihisee. Tietenkin tässä on kaikki, kasettikin löytyy jos haluaa, mutta tässä on CD. Mulla on kyllä yksi CD siellä tälläkin hetkellä. Ja huomaa oikeasti eron, kun käyttää just CD:tä, niin ihan uskomattoman hyvä äänentoistosysteemi tässä. Niin tää on, mä en tiedä kuinka monta kajari tää on, mutta täällä on. Mä en tiedä, onko toi kajari, ei välttämättä. Kyllä se kai on, en mä ihan varma. Tää on kajarit, ovissa on kajarit. Takana ovissa kajarit, sit tuo on ihan tuo ylhäällä hattuhyllä näkyy vähän, niin se on subbari. Siinä on mukiteellinen, näkyy lähtee irti. Jos haluaa jostakin syystä. Sitten meillä löytyy 6-vaihteinen automaattivaihteisto. Anteeksi, tää on vähän pöyinen nyt. Mä yleensä kyllä tykkään pitää omaa autoa siistinä, mutta on tää nyt aika perussiisti, mutta vähän pöy alkaa kerääntymään. Hyi. Joo, 6-vaihteinen automaatti. Tietenkin
perseen lämmittimet totta kai löytyy. Sitten täältä löytyy luistonesta pois. Tää on ilmeisesti joku jälkikäteen asennettu, kun tässähän on TV, mut se ei toimi täällä. Se, jos sen pistää päälle, niin sieltä aina väikuu jotakin radion ääniä tai jotakin, en tiedä, mut kanavia se ei löydä kumminkaan. Mä en tiedä, tää on joku jälkikäteen asennettu sukeen navi ja TV. Mä en tiedä, mitä se tekee. Mä oon kokeillut pistää päälle, mut siellä vaan syttyy valot, mutta Mitä, kuuluu joku naksahdus? En tiedä, kai se jotakin tekee. Mut sit on ilmastointi hetkonen. Alustan niin säätö, että sportti ja normi. Ja on oikeesti, en ois uskonut, että on niin iso ero. Tässähän ei oo mitään ilmajousitusta, mutta toi niinku sähköisesti säätää. Ja on oikeesti tosi iso ero. Normimodella niin on tosi pehmeä, vaikka mulla on 20-kin tässä alla. Niin tosi pehmeä ajaa. Kun pistää sportin, niin ei kyllä pahemmin heilu auto. Ja on niinku, kyllä tuntee tien tosi hyvin ja on niinku ihan uskomaton ero. Niin kuin ei uskoisi, että siitä tekisi niin iso ero. Mut sit on toki Power Mode, sit on tää normi ja sitten Snow Mode. Ja Snow Modekin on vissiin vaan sellainen, että se mä ajattelin aukoin, että se luistattaisi enemmän kytkintä, mutta mä oon tossa tämmöisessä WhatsApp Crownin ryhmässä, niin siellä keskusteltiin tästä yksi päivä, niin ilmeisesti se vaan vastaa kaasuun niin kuin hitaammin. Mutta tää on hyvä myös, kun tätä pitää tässä normimodessa, niin se on nyt aika hyvin vastaa kaasua. Semmoinen ihan leppo. Se on semmoinen, että se on mukava ajaa syö normisti. Mut sit kun pistää sportin, niin jumakauta, se vastaa niinku ihan samanteen kaasua ja kyllä lähtee. Ja justiinsa ei vaihda vaihdetta niin nopeasti ja niinku huudattaa vähän enemmän ja kierrättää vähän enemmän. Sit sieltä löytyy Cruise, mikä ikävä kyllä, kun Japanissahan nämä autothan on rajoitettu 180 lain mukaan, niin myös Cruise on rajoitettu 110. Tai suurin piirtein jossakin autossa voi tuuri mennä 120, mutta tässä autossa menee 110, mikä on vähän ikävä. Mutta senkin voi ohittaa, jos hommat on ystinsä tuon rajoittimen ohittimen, mutta ne maksaa jonkin verran. Mä kyllä varmaan, tai haluan kyllä semmoisen jossain vaiheessa. Lähinnä vaan sen takia, että voisi toi Cruisella mennä lujempaa kuin 110, mutta joo, se on sitten tulevaisuuden projekti. Siitäkin varmaan sitten videon teen, kun sen asentelen. Mutta tosiaan muistipenkit, peilithän saa tästä sisään taitettua. Moi, siellä näkyy itse komistus ja automaattiikkunat, kuten siellä lukeekin auto. Kaikki automaattiikkunat ja tää on tosi kiva, tässä on tää ovitasku, niin tää aukee tänne, saa vähän enemmän tavaraa ja helpommin vettää tänne pohjalle sitten. Siitä saa kontin auki. Ja tosiaan tästä voi, kun tämähän on ministeriauto, niin että jos ministeri istuisi siellä, niin kuljettaja voi sitten säätää tästä penkkiä tarvittaessa. Sellaisia. Oikein mukava auto, ei voi muuta sanoa. Niin joo, ja pakkikamerahan tästä myös löytyy ja kääntyy nää linjat, kun osuin tohon, kun yritän yhdellä kädellä säätää. Mutta joo, kääntyy nää linjat kans, kun kääntää rattia ja näin poispäin.